Hei! Käytän äänimalien yhteydessä ryhmälle Qigongin liikesarjaa. Onko se sinulle tuttua entuudestaansa? Qigongi on mielen, kehon ja tietoisuuden yhdistymistä omaan kehoon. Qi on energiaa, joka meissä virtaa meridiaaneissa. Ja se saattaa saada myös tukoksia meidän kehoon erilaisista tunteista, elämäntavoista ja kaikesta muusta, mitä elämässä on. Niin se, että jos se virtaa tasaisesti, niin sulla on hyvä olla, mutta jos siellä on tukoksia alakehossa tai jotain muuta, joka tukkii tietynlaisia meridiaanien yhteyksiä esimerkiksi pään alueelle täältä kautta, niin sä pystyt myös itse tunnistamaan niitä Qigong-liikesarjojen kautta ja puhdistamaan sitä omaa kehoa ja niitä virtauksia sieltä hengityksen tahdissa ja sieltä myös sitä kevyttä liikesarjaa tehdessä huomaat eron kehossa. Eli se virtaa hyvin vapaasti kevyin liikkeiden kautta. Mä voin näyttää sulle muutaman liikesarjan. Eli liikkeet tehdään hyvin rauhassa. Eli sieltä mennään tietynlaiseen ratsastusasentoon. Korsetti koossa, selkäranka suorana. Jalat pienessä koukussa tuolla vähän niin kuin ratsastaen. Lähdetään tuomaan ylöspäin käsiä hyvin rennosti sisään hengityksellä ja ulos puhaltaen alas. Ja näitä liikesarjoja sä teet kotona ja puhalat ulos. Liikesarja näyttää täältä sivulta. Samalla sun jalat nousee koukussa suoraksi ja puhalat ulos. Nämä liikesarjat perustuu siihen, että sun hermosto saa levätä, se saa tietynlaisen uuden pienen venytyksen käsiin ja samalla sun hengitys luo niitä yhteyksiä sinne. Siinä on yksinäinen liike, joka tuo isoihin lihaksiin voimaa pienellä pumppauksella ja laskeudutaan sinne alas. Tässä tähän hetkeen. Pieni liikesarja, joka tuo jo sitä omaa läsnäoloa, omaa tietoisuutta mieleen ja kehoon.